Susannan bussi on kaupungin ässä, siellä voi käydä hässimässä. Kättäsi heiluta Penttilän tullen, kyydit se antaa sulle. Siellä on rattia vääntävä kuski, siellä on lattia ja ääntävä suski. Kaiken se ottaa ja kaiken se nielee, että ja OnlyFans mieleen. Seksibussissa ovi aukeaa, seksibussissa joku laukeaa. Susannan bussi on bang bang ässä, pylsitä moottorin tärinässä. Otetaan parkkipaikalla rundit, kyytiin vaan nuoret kundit. Siellä on päällekkäin ukkoa akkaa, ujoimmat junnut vain hanskaansa hakkaa. Kongon mieskin mukaan säntää, sylinterin sovittaa mäntää. Seksibussissa ovi aukeaa, seksibussista öljyt laukeaa. Hei! Susannan bussi on kaupungin ässä, mainoskampanja tehdään tässä. Kyydissä keksitään ideoita, kuvataan videoita. Taas syntyy faneille katsottavaa, suski kun takaluukkunsa avaa. Kontissa tilaa on, siltä näyttää kun hän polvisuojia käyttää. Seksibussista ovi aukeaa, seksibussissa onni raukeaa. Susannan bussi on kaupungin ässä, poliisillakin on mietinnässä. Löytyykö jotain laitonta siitä, ei sakkoihin syitä riitä. Seuraava paikkaan jo matkaa suski, Mällin peitossa on jopa kuski. Hienosti kannattaa bang bang bussi, paksu on tilipussi. Joku taas siellä nuoruuttaan vietti.